Ystävät, kuulijat ja katsojat. Avaan raamatun täältä ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä, se ensimmäisestä luvusta, ja luen täältä jakeesta kolme lopusta. Meillä on yhteys Isän ja Hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja tämä me kirjoitamme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Ja tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka me teille julistamme, että Jumala on valkeus ja ettei hänessä ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin me valhettelemme, emmekä tee totuutta. Mutta jos me valkeudessa vaellamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa, veri. Puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Aamen. Tämä on väkevä Jumalan teksti. Ja me uskovat, jotka ollaan Kristuksen omia, niin me todella saadaan sanoa täysidellä luottamuksella ja iloiten, meillä on yhteys Isän ja Hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Meillä on se. Tämä maailma kaipaa paljon sanomaa siitä, että me voimme varmasti sanoa, mitä on ja mitä ei ole ja uskon kautta Kristukseen Jeesukseen meillä on yhteys Jumalan kanssa. Ja kun meillä on yhteys Jumalan kanssa, niin me ollaan saatu tulla ihmeelliseen armoon, että me saadaan vaeltaa valkeudessa. Ja Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä jatkuvasti. Kesto Se on ihmeellinen armon sana. On paljon kaikkea, saattaa olla ja mahdollisesti ja aika näyttää, on paljon tätä, mutta meillä uskovilla täytyy olla asioita, mitkä on, on tai ei, ei. Me pidettiin tässä Turussa ihan hiljakkoin vapun jälkeisenä viikonloppuna evankelista päivät. Ja oli todella hienoa saada huomata, miten paljon ihmisillä on janoa uskon asioiden puoleen. Ihmisiä kiinnostaa Jeesus, ihmisiä kiinnostaa iankaikkinen elämä, mitä tämän kuoleman jälkeen tapahtuu. Ja siellä kyselevät ihmiset, epävarmat ihmiset, ahdistuksessa olevat äh, monen eri kansallisuuden ihmiset, jotka kyselevät, mitä kaikkea tässä tapahtuu. Meillä uskovilla täytyy olla varma sana. Usko Kristukseen pelastaa. Uskomalla Jeesukseen tulee yhteys Jumalan kanssa. Ja tulee armon tila, jossa on jatkuva puhdistus, turvallisuus ja ihana varma taivastoivo. Ihmiset janoo, haluaa saada kuulla tätä. Ja meillä uskovilla on tämä tieto. Oli ihmeellistä, kun saatiin mennä siellä Turussa Aurajoen varsilla ja oltiin aina jossain pysähdyksissä. Meitä oli hieno noin parinkymmenen nuoren ja nuoren aikuisen ja oli muutamia vanhempiakin uskovia, kiitos Jumalalle, mukana. Ja laulettiin lauluja Jeesuksesta, miten Jeesus pelastaa, Jeesus rakastaa. Ja siinä pari laulua kultiin laulettu, sen jälkeen jaettiin traktaatteja, ilosanomaa eri kielillä ja erilaisilla lappusilla ja keskusteluilla ihmisille. Ja oli todella valtavaa. Taas siirryttiin seuraavaan paikkaan ja edettiin siellä Aurajoen molemmin puolin. Koskettava tilanne oli, kun eräs nuori mies, Santtu, sai istua siellä erää vietnamilaisen nuoren miehen viereen. Ja Santtu keskusteli tuon vietnamilaisen kanssa englannin kielellä ja kysyi, oletko sinä kuullut Jeesuksesta? Ja tuo vietnamilainen sanoi, että kyllä hän tietää, että ilmeisesti oli tietoinen, että on olemassa kristin uskonto, mutta hän ei ollut ikinä kuullut evankeliumia. Ja aivan valtava tilanne, Santtu saa kertoa hänelle Jeesuksesta, saa kertoa hänelle evankeliumin Jumalan pojasta, joka yksin vie taivaaseen. Siinä oli jotain iankaikkisuudellisesti niin merkityksellistä tuossa hetkessä. Siellä kun me mentiin eteenpäin, saatiin kohdata monia eri kansallisuuksia. Me saatiin kertoa kurdeille, saatiin kertoa farsinkielisille, persialaisille, arabeille, jotka oli Irakista ja muualta. Saatiin tavata somaleja. Tutustuin tai keskustelin itse kahden bangladesilaisen nuoren naisen kanssa, jotka puhui myös hyvää suomea. Ja sain kertoa heille Jeesuksesta. Ja oikein heille itselleenkin sanoin, että tuntuu aivan erityisen niin kuin, hyvälle ja tuntuu sellaista lämpöä oikein sisikunnassa, kun saan juuri teille kertoa ilosanomaa Jeesuksesta. Käytin keskusteluissa siinä lyhyesti läpi, että mitä se on, kun on elävä yhteys ja elävä usko Jumalan kanssa ja mitä on uskonto. Uskonto on asioita listasta, jota sinun täytyy tehdä ja jota sinä et saa tehdä. Elävä usko on jotain, kun sulla tulee yhteys Jeesuksen kanssa. Jeesus tulee henkensä kautta asumaan sun sisimpään ja alkaa täältä sisältä ulospäin vaikuttamaan tekoja, tahtomista ja tekemistä. Muuttaa sinun unelmia, muuttaa sinun näkökulmaa tähän koko maailmaa. Aivan vallankumouksellinen elävä suhde Jumalan kanssa ja sieltä tulee voima, niin kuin hän on luvannut, kaikille, jotka ottavat hänet vastaan. Jeesuksen. Hän antaa voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi. Ja tätä kun heille kerroin, sain huomata, että nuo opiskelijat, bangladesilaiset tytöt, he katsoivat minua liikahtamatta silmiin koko tuon ajan. Valtava jano on ihmisillä. Päästä tähän yhteyteen, kun me voimme sanoa, että meillä on yhteys isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ymmärretäänkö me, miten valtavasta asiasta on kysymys, maailmassa miljardien ihmisten keskellä kristityt Jeesuksen uudesti synnyttämät ihmiset voivat sanoa, että meillä on yhteys Jumalan kanssa. Ja siitä kun sä saat kertoa ihmisille, Jumala on luvannut, että hän itse seisoo sanansa takana toteuttaakseen sen. Hän on luvannut että Pyhä henki on mukana näissä tilanteissa, koska Pyhä henki todella haluaa edelleenkin osallistua ja on kirkastamassa Jeesusta Kristusta, jos me puhumme tätä evankeliumin sanaa, joka valaisee ihmiselle sen ainoan tien, miten hän voi pelastua. Ja mä sain huomata sen käytännössä taas tuossa tilanteessa Turussa, kun nuo bangladesilaiset tytöt muun muassa kuunteli ilosanomaa Jeesuksesta. Kuinka he voivat tulla valkeuteen, kuinka he voivat tulla tuohon ihanalle Jeesustielle, jossa yksin on vaan tuo veren puhdistusvoima luvattu. Ja kyllä täytyy taas sanoa Jumalan kunniaksi, että kyllä uskovat kun sai olla noissa hetkissä tuo viikonlopu aikana, oikein erityisesti kaiuttaa ilosanomaa Jeesuksesta, keskustella ihmisten kanssa. Kyllä siinä huomasi, että siinä oli jotenkin niin näiden uskon asioiden ytimessä. Ei ollut aikaa miettiä jotain opillisia riitakysymyksiä. Ei vaivannut mikään turhanpäiväinen ahdistus, Jostain ihan semmoisista toisarvoisista asioista, kun sai keskustella ihmisten kanssa, että miten he voisivat pelastua. Ja näkee oikein, että nyt tuo ihminen, joka tuossa kuuntelee, niin se ymmärtää nyt jotain aivan perustavaa laatuista tästä evankeliumista. Ja nyt niin kuin näkyy oikein, mä keskustelen hänen kanssa, mä en näe hänen tunteisiin, mä en näe hänen sisimpäänsä, mutta mä näen jotenkin hänestä päältä päin ja tunnen Jumalan hengessä siinä, kun saan puhua, että nyt nämä asiat niin kuin menee jakeluun. Ja se on niin valtavaa. Mä ymmärrän jotain siitä, kun Jeesus sanoi opetuslapsille, kun Jeesus oli saanut, Syykkarin kaivolla keskustella tämän naisen kanssa Jumalan valtakunnasta. Ja opetuslapset tulee kaupungista ja sanoo, että Jeesus, ota tästä syötävää. Ja Jeesus sanoo heille, minulla on ollut ruokanani jotain sellaista, mistä te ette tiedä. Jeesus oli saanut puhua Jumalan valtakunnan totuuksista tulle naiselle. Hän koki, että hän on hyvin ruokaillut. Hänen olemuksensa ja jotenkin on, on tyydyttynyt, koska hän on saanut tehdä isän tahtoa ja hän on saanut julistaa Jumalan valtakuntaa sitä kaikkea on myös meille luvassa, kun me pääsemme meidän kirkkorakennuksistamme ulos tavoittavaa ihmisiä. Tuota sukupolvea, joka Suomen keskelläkin nyt nuoriso kasvaa, jotka eivät ymmärrä evankeliumista yhtään mitään. He etäisesti tietävät ehkä, että on kristinuskonto, on olemassa kirkkoja, on olemassa seurakuntia, mutta he eivät todella käsitä, miten Jeesuksen luokse voi tulla. Uskalla väittää näin. Niin kauas on menty nyt kouluopetuksessa ja muissa, että meillä tämä Suomikin todella ja nuoriso, kaikki tarvitsee evankeliumia. Jeesus on ainut vastaus. Oli hieno siellä torilla, me saatiin olla ja keskustella parin henkilön kanssa ja oli hieno mennä siihen tilanteeseen, kun taas sai todeta, miten arka sitä oli. Miten piti omalle lihalleen kuolla? Ei ollut yhtään sellainen olo, että tässä olisi jotain järkeä. Me tullaan tähän torille perjantai-iltana, ihmiset nauttivat kahvia, ihmiset keskustelee mukavia juttuja, ehkä raskaan työviikon jälkeen, ja me tullaan laulamaan tänne Jeesus-lauluja. Kyllä me vähintäänkin nyt häiritään tätä ihan yhteiskuntarauhaa, ja me ollaan ihan hörhöjä. Kaikki nämä ajatukset oikein nousee mun mieleeni, ja tuntuu vastenmielisiltä aloittaa. Mutta kun Jeesus laulut alkoi soimaan, sisaret alkoi laulamaan, öö, veli alkoi soittaa kitaralla ja laulaa omia lauluja. Ja pääsi niiden ensimmäisten ihmisten kanssa keskustelemaan. Avasin suuni, niin Herra sen täytti. Otin ensimmäiset askeleet, niin Jeesus ne tuli ja vahvisti. Yhtään en saanut ennakkoon mitään. Ei ollut yhtään sellainen olo, että tässä olisi mitään järkeä. Päin vastoin tuntui, että nyt täytyy vetäytyä maan alle, jättää nämä ihmiset rauhaan. Liha ja oma mieli, kaikki ajatukset oli täysin vastaan. Mutta kun tuo ilta lähti etenemään ja otettiin ne askeleet, avattiin suu ja alettiin puhua Jumalan sanaa ihmisille, saatiin kokea myös, että Jumala vahvisti ja hän tuli ja oli meidän kanssa. Niin kuin hän on luvannut olla, nimenomaan näiden evankeliumiasioiden äärellä, maailman loppuun asti joka ikinen päivä meidän kanssa, kun me mennään kaikkeen maailmaan ja halutaan saarnata evankeliumia kaikille luoduille. Tuossa oli kaksi miestä, joiden luo menin. He oli ehkä ulkomuodoltaan, jos nyt uskallan sanoa, aika semmoisia radikaalin näköisiä tyyppejä. Oli niittivyötä, vyötä, nahkatakkia ja ehkä huppareissa semmoisia tiettyjen bändien logoja, mitkä oli vähän tämmöisiä jopa ehkä antikristillissävytteisiä, niin ei ensimmäisenä ehkä haluaisi, mutta mä päätin, että mä menin heidän luokseen heti, koska ne istu siinä paikallaan. Ja heillä oli aikaa keskustella ja he siinä hieman ö, olivat alkoholia nauttineet, mutta olivat vielä todella hyvässä keskustelukunnossa, joten lähestyin heitä ja syntyi valtava keskustelu. Ulkomuoto voi hämätä. Siellä oli kyselevä ihminen, siellä oli uskovan perheen lapsi, poika, joka oli kapina hengessä luopunut siitä uskosta, mitä hänen isänsä ja äiti oli hänet opettanut tuntemaan ja kasvattanut ja vienyt seurakuntaa. Hän oli täysin kapinahengessä luopunut tästä, mutta nyt mä keskustelin hänen kanssaan ja olin taas palan matkaa johdattamassa häntä siihen suuntaan, mihin Jumala jo häntä ihan selvästi veti. Sain olla pienenä palasena mukana tuon ihmisen hetkessä elämässä siinä hetkessä, ehkä semmoisen noin tunnin tai 40 minuutin ajan ja keskustella Jeesuksesta. Tämä on kaikkein tärkeintä, mitä seurakunnat voi tehdä: olla pelastusalus seurakunnista on ehkä alkanut muodostua semmoinen huvipursi. Ja me ollaan unohdettu se, että meidän täytyisi olla tuota hukkuvaa maailmaa marten. Fokus tulisi olla ulospäin, sielujen pelastuminen, uusien vastuunkantajien nostaminen, että meidän harteemme levenevät ja me voidaan kannatella tätä työtä niin, että yhä uudemmat ja enemmän voidaan vaikka lähettää uusia työmiehiä, enemmän evankeliumia, enemmän materiaalia tuonne maailmaa, joka hukkuu. Niin toimii tehokas pelastusalus. Mutta jotain on tapahtumassa, tietynlaista muutosta. Katseet kääntyy toisiin asioihin. Ja suunta on mielestäni huolestuttava. Meillä on valtavia mahdollisuuksia. Meillä on enemmän materiaalia ja helpommin saatavilla kuin koskaan ennen. Mutta jotenkin tuntuu, että kristikansa on vähän unessa näiden asioiden kanssa. Jeesus on tulossa takaisin. Jeesus on itse toivonut, että me oikein joudutamme sitä päivää nimenomaan viemällä evankeliumia, pakanoiden täysluku sai sisälle tulla. Tuo valtava näkymä, mikä ilmestyskirjas on, missä puhutaan siitä, että kerran on oleva valkeen valtaistumen äärissä kaikesta kansoista, kielistä ja heimoista ihmisiä ylistämässä karitsaa. Ja he, jotka ovat valkaisseet vaatteensa karitsan veressä. Tuo näky tulee toteutumaan. Ja Jumala tulee siunaamaan niitä käsiä ja jalkoja, jotka haluaa olla toteuttamassa tuota valtavaa näkyä, joka varmasti toteutuu? Halutaanko me olla mukana siinä? Halutaanko me olla mukana tuossa siunauksien virrassa, elää ihmeellistä elämää Jeesuksen kanssa, nähdä hänen tekojaan? Ystävät, rakkaat, tänä päivänä ihmiset janoaa paljon armolahjojen toimivuutta, pyhän hengen täyteyttä järjestetään konferenssia, pyydetään toinen toistaa hienompi puhuja hienosti puhumaan eri armolahjoista, miten ne toimii, miten niiden kuuluisi toimia. Ihmiset kokouksissa istuu ja aletaan kertomaan, että kuinka täytyy kertoa kaikenlaisia näkymiä ja kokemuksia, mitkä tulee mieleen ja mielenkiinnolla ihmiset kuuntelee, minkälaisen näyn tänään me saamme kuulla. Mä olen ymmärtänyt itse käytännössä ja pystyn sen näkemään raamatusta, että nämä kaikki armoitukset, armolahjat ja kaikki on valtavassa toimivuudessaan eniten juuri silloin, kun me ollaan evankeliumin asialla. Viemässä ihmisille ilosanomaa Jeesuksesta. Kaikki ihmeelliset johdatukset, profetaalisuus, tieto ja viisauden sanat, sairaiden parantuminen on lähes poikkeuksetta apostolien teoissakin liittynyt lähetystyöhön ja evankeliointiin, uusien seurakuntien istutustyöhön. Ollaanko me menetetty jotain myös armolahjojen ja väkevien, oikein väkevän pyhän hengen johdatuksen alueelta siksi, koska me luovumme evankeliumin näystä ja ulospäin suuntautuvasta työstä? Uskon, että näin on. Jos me enemmän haluttaisiin kaiuttaa tätä sanomaa, meillä on yhteys isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja myös jokaisella ihmisellä on mahdollisuus tulla tähän valkeuteen, koska Jeesus on avannut tien. Hän on kuollut ristillä meidän kaikkien puolesta, uskomalla tähän Jeesukseen, kääntämällä selkäsi maailmalle ja kääntämällä kasvosi Jumalan suuntaan, tulet yhteyteen Jeesuksen kanssa ja voit tulla siihen varmuuteen, minkä me saamme omistaa, että sinä voit sanoa, että minulla on yhteys nyt Jumalan kanssa. Jos tähän aletaan enemmän panostamaan, niin että ulkomaita myöten ihmiset saavat enemmän kuulla tätä. Meidän lähettyvillä olevat ihmiset saavat enemmän kuulla tästä. Raha alkaa menemään materiaaliin, jota voimme jakaa, että ihmiset voivat jopa lukea tästä niin uskon, että myös armolahjojen alue, pyhän hengen toiminta, kaikki rukouskokouksia myöten tulee syttymään lisää. Seurakunta, joka alkaa tavoittaa enemmän ihmisiä ulkopuolella, saa todellisia rukoustaakkoja. Saa todellisen syyn rukoilla rukouskokouksessa oikean tarpeen kanssa. Jumala haluaa täyttää hyvyksillään kaikki janoavaiset ja häntä etsiväiset. Ylpeät ja itseään täynnä olevat ihmiset ja itse riittoiset, nehän lähtevät tyhjinä pois. Eivätkä saa. Autuas on se, joka isoa ja janoaa vanhurskautta, sillä heidät ravitaan. Joka muille antaa se itse kostuu ja niin edelleen. Mä uskon, että seurakunta, joka alkaa tavoittaa ihmisiä, toteaa tämän työn laajuuden, sen valtavan mahdottomuuden, että me emme voi ketään pelastaa. Me emme voi ketään pysäyttää meidän hienoilla puheillamme, valtavilla sanan käänteillämme, vaikka meillä olisi parhaat materiaalit, hienot esitelmät, kuinka ihminen ei pelastu eikä uudesti synny, ellei Jumala tule siihen väliin ja pyhä henki valtavalla tavalla auta meitä. Kun me kohtaamme nämä haasteet ja me näemme tämän työn laajuuden, meidän on helppo mennä polville. Meidän on niin helppo mennä rukouskokoukseen, koska me ymmärrämme, että me tarvitsemme sitä. Ja kun me rukoilemme siellä, me emme enää valita. Me emme enää keskity kaikkeen sellaiseen, mikä on pielessä. Rukouskokouksen ilmapiiri ja henki muuttuu. Mä oon itse saanut käytännössä olla kokemassa tätä joissakin paikoissa kuinka seurakunta, joka on saanut olla evankelioimassa, on kokenut voittoja, tuo valtavia kiitosaiheita Jumalalle, sydämestään tuoreita kiitosaiheita. Ja ihmiset, jotka samassa seurakunnassa ovat kokeneet tämän haasteen, kuinka todella tämä työn laajuus on aivan ilmiselvä ja miten todella Jeesus, sun täytyy auttaa tai herätystä ei tule. Nämä ihmiset ei käänny. Ne ei edes kuuntele meidän evankeliumin julistusta, että sinä auta. On todellinen jano, todellinen tuore kaipaus rukoilla asioita. Evankeliumin työn tosissaan ottaminen ja sen uudelleen aloittaminen, sillä on niin valtavat siunaukset ja monella tavalla sytyttävä vaikutus. Sen tähden mä kehotan ja pyydän, koska viimeksi teidän seurakunnassanne on ollut oikein evankeliointipäivät? Oikein viikonloppu, minne kutsutaan hyviä raamattutunnin pitäjiä nimenomaan tätä ulospäin suuntautuvaa työtä silmällä pitäen ja siitä puhuen. Koska viimeksi seurakunta on saanut lähteä teillä oikein ulos tuulettumaan, yhdessä laulamaan ihmisille jonnekin, pitämään pöytää, missä on raamattuja traktaatteja, keskustelemaan ihmisten kanssa, joita vaan siellä tavataan. Sen voiman määrä mukaan, mikä itse kullakin meillä on. Jotkut keittää termareihin kahvia ja ovat ystävällisesti hymyillen siellä mukana antamassa kupin ja kysyy, otatko maitoa, laktoositonta vai normaalia. Siihenkin tarvitaan uskovia. Ja se hymy, ystävällinen kahvin antaminen, voi johtaa siinä ihmisessä jo jopa siihen, että hän kysyy, no miksi te nyt sitten olette täällä? Ja arinkin meistä saa uskoa sen, että kun siinä avaat suusi ja kerrot, me halutaan kertoa ihmisille Jeesuksesta. Ja kun avaat sen suusi, tuut huomaamaan, miten Jeesus tulee siunaamaan sinua siinä. Ja taas on kiitettävää, taas on rukousaihe, koska sulla on tuore kontakti tuohon ihmiseen ja sulla on tuore yhteys ollut juuri äsken näiden evankelmiasioiden äärellä. Sillä on niin moninkertainen vaikutus ja siunaus. Koska viimeksi teidän seurakunta on tehnyt jotain tällaista? Nyt on lopunajan ajan konferensseja. Me kuulemme Jeesuksen toisesta tulemuksesta kymmenittäin raamattutunteja. Varoitetaan harhaopeista ja älä ymmärrä mua väärin. Nämä on itsessään on ihan tärkeitä asioita. Mutta koska viimeksi on oikein otettu liikekannalle pano, lähdetään ulos voittamaan sieluja kertomaan Jeesuksesta. Uskallan sanoja on kuullut tämän muiltakin saarnaajilta, että kyllä me uskovat tarvitaan tällä alueella herätys. Ja kun me tulemme tässä herätetyksi, niin ihmiset kuulee evankeliumin. Ja kun ihmiset alkaa kuulee meidän kautta evankeliumin, niin se julistettu Jumalan sana, Kristuksen sana synnyttää uskoa näissä kuulijoissa. Ja se myös vaikuttaa lisää uskollisuutta meissä vajavaisissa puhujissa ja sen mahdollisiksi tekijö tekijöissä, jotka haluaa toteuttaa sen pienen hetken niille ihmisille, että ne vois pelastua niin kuin mä oon jo maininnut, muun muassa sytyttäen rukouskokoukset. Mitä näihin armolahjoihin ja näihin tulee ja Jumalan johdatuksiin, ala ajamaan takaa parhaimpia armolahjoja silmällä pitäen myös sitä, ettei vain seurakunnan sisällä viihdykkeeksi kristityille sillä tavalla, että on kehua, kellä on mitäkin lahjoja, vaan sitä varten, että se nuolen kärki voisi suuntautua ulospäin. Se on ollut hieno saada huomata itse asiassa käytännössäkin jopa tällä alueella, mä oon nähnyt uskovia, jotka on mennyt tuolla kaduilla ja ne on julistanut ihmisille hyvin paljon niin kuin oman todistuksensa kautta. Se yksi uskovainen, joka sitten keskusteli muutaman eri kaveri semmoisen ryhmän kanssa ja sai siinä keskustella ja on itse ollut siinä vähän vieremmässä keskustelemassa. Ja sitten tuo ystävä kertoi, että kun hän todisti, niin nämä kaikki kolme todistusta, vaikka hän puhuu omasta elämästään, niin hän tuli painottaneeksi vähän sitä oman elämänsä muutamia eri osa-alueita. Ja hän ihmetteli, että yhdelle porukalle hän painotti aika paljon sitä yksityiskohtaisesti, että miten hän tuli uskoon Jeesukseen. Toiselle kaveriporukalle hän painotti vähän toista asiaa. Ehkä suhdetta omaan isänsä tai jotain muuta vastaavaa, miten, miten siellä meni äh, historiassa hänen isänsä kanssa tietyt asiat ja sitten kun hän tuli uskoon, niin miten ne korjaantui. Mä uskon, että tässä toimii aktiivisesti Jumalan henki, kun halutaan olla viemässä evankeliumia. Viisauden ja tiedon sanat, ihmeellistä profetaalisuutta, mitä me emme edes itse huomaa, mutta Jumalan henki käyttää meitä antaa erilaisia painotuksia jopa meidän todistustilanteissa siksi, että se koskettaisi juuri sitä kuulia, joka sun edessä on, jota sä et itse tunne, mutta koska Jumala tuntee ja näkee sydämet, niin hän pystyy vaikuttaa sussa tahtomista ja tekemistä. Mutta mitään tällaista ei tapahdu. Eikä tällaisia hienoja todistuksia ja väkeviä ihmeitä tulla näkemään, jos emme herätä tähän todellisuuteen. Että maailma on hukkumassa ja meillä on iankaikkinen evankeliumin sanoma vietävänä näille ihmisille on hyvä haastaa ihmisiä ja keskustella. Me oltiin justiin pitämässä nuorisokahvilaa ja kun ihmisten kanssa sitten pääsee oikein hyvään juttuun ja meillä oli kolme nuorta siinä, meillä oli alkamassa hengellinen hetki ja mä ajattelin, että nyt pidetään tällainen pieni hengellinen hetki. Meillä oli kolme nuorta ja niillä oli kahvia siinä ja oltiin pelattu pieni biljarditurnaus ja yksi niistä pojista oli sen voittanut ja hän oli saanut palkinnot siitä ja ne niin sitten pojat söi niitä siinä ja kuunteli meitä Mä ajattelin, että nyt, nyt on aika niin oikein, oikein tota todella puhua pojille evankeliumia. Mua on itse tehnyt tällaisen traktaatin Jumalan rakkaus. Tämä on todella hyvä ja tämä lähtee liikkeelle siitä, että Kristuksen rakkaus vaatii meitä. Me olemme siis Kristuksen lähettiläitä ja Jumala puhuu teille meidän kauttamme. Pyydämme Kristuksen puolesta, suostukaa sovintoon Jumalan kanssa. Toinen kirja Korintolaisille 5, 14 ja 20. Ja nyt kun me nuorten kanssa keskusteltiin ja me tultiin pohtineeksi sitten sitä, että no mistä minun tulee nyt tehdä sitten sovinto Jumalan kanssa. Jos kerta on näin, että me olemme pimeydessä ja pimeyden teillä ja meillä ei ole yhteyttä Jumalan kanssa, niin mikä tämä sovituksen puoli nyt sitten on? Että mi miksi meidän täytyy tulla valkeuteen? Mitä on saatava anteeksi? Ja ihmiset ja nykynuoret on tästäkin täysin pihalla. Ja Tähän traktaattiin mä oon listannut sitten tällaisen pienen osion, jossa voidaan Jumalan sanasta katsoa muutama kohta. Oletko Jumalan pyhän lain rikkoja? Oletko jossain kohtaa epäonnistunut? Raamattu sanoo sanalaskut 19 ja 5. Väärä todistaja ei jää rankaisematta, ja joka valheita puhuu, se ei pelastu. Sitten nostatettiin nuorten kanssa käsiä, että no onko teistä joku valehdellut ja on tällä tiellä, että ei tule pelastumaan, mitä ihan kaikki se elämään tulee. Kaikki nostaa lavan pystyy ja edetään. Toinen Mooseksen kirja 20 ja 15 sanoo, älä varasta. Taas kaikilla nousee handu pystyy. On tullut otettu iskan äitin kukkarosta vähän rahoja tai koulusta pöllittyä joku kynä tai joku muu, mikä ei itselleen kuulu. Matteus 5, 27, 28 sanoo, että olette kuulleet sanotuksi, älä tee huorin, mutta minä sanon teille, jokainen, joka katsoo naista tai miestä himoiten häntä, on jo sydämessään tehnyt huorin hänen kanssaan. No niin, onko tullut katottua älylaitteesta tai sitten ihan näin kiikaroiden omilla silmillä tuolla haureellisesti ja uppouduttua niihin ajatuksiin? Onko tullut tehtyä tällaista? Jokainen rehellinen nuori kundi nosti siellä kätensä pystyyn kahvilassa merkiksi, että tässäkin nyt jo kolme kolmesta niin osuma tuli. Raamattu sanoo toinen Mooseksen kirja 27, älä turha, turhaa lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaa lausuu. Taas lavat nousee kohti kattoa, kaikki joudumme tunnustamaan, että on tullut sanottua Herran nimi turhaa. Voi Herra jestas tai jotain muuta tällaista vastaavaa. Ja tämä oli viimeisenä tässä neljä Mooseksen 15, 27 28. Jos joku yksityinen ihminen tekee erehdyksessä jonkun synnin, tulee toimittaa Herran edessä sen synnin sovitus, joka on tehty vahingossa. Ja Jumalan sana osoittaa, että teimmepä syntiä tahallaan tai vahingossa, tarvitsemme sovitusta ja anteeksi antoa. Muista, jos rikot vain kerran Suomen lakia, ja ajat poliisin nähden päin punaisia valoja, sinä saat sakot. Yksi kerta riittää sakkoihin. Mä olen joskus tuolla ollut serifien kanssa keskustelemassa ja olen ihan uskossa olessani istunut poliisiauton takapenkillä ja joutunut ottaa vastaan pienen pikavoiton. Ja tiedän sen, että tässä kun nyt mentiin viisi kohtaa ja viisi viidestä, itsekin joudun sanomaan, että olen mokannut. Ja nuo nuoret miehetkin siellä kahvilassa totesivat, että kyllä se näin on. Ja mä kysyin pojilta, että jos nyt vedät Turun keskustan läpi mopolla talla pohjassa ja meet viisi kertaa päin punaisia ja poliisit tulee pysäyttämään sinut, niin onko mitään sanottavaa? Nyt ne ajatukset, joita saattaa nousta mieleen ihmisillä, olen rikkonut, on tehnyt syntiä, mutta Jumala on myös armollinen, Jumala on myös oikeudenmukainen ja hyvä. Poliisisetäkin voi olla tosi ystävällinen ja hyvä tyyppi, mutta koitappa siinä sitten sanoa, niin kuin monet ajattelee, että Jumalan kanssa voi toimia, että onhan mä tehnyt paljon hyviäkin asioita, että eikö se nyt niinku sillä menisi? Että niinku sillä voisi niinku saada nyt niinku sovitettua. Niin sä voit ihan ajatella, että mitä se poliisi mahtaisi sanoa, kun sä oot Turun keskustan läpi vetänyt viisiä punaisia päin. Ja sit sä esität poliisille, että sä oot kuitenkin toissapäivänä tehnyt ihan hyviä asioita. Sä oot auttanut mummon kissansa kanssa tien yli ja ehkä avannut ovia jollekin vanhemmalle herrasmiehelle. Niin kyllä se poliisi vähän ihmetteli, että miten tämä tähän liittyy. Sä olet rikkonut ja sä olet oikeudenmukaisen tuomion ansainnut ja saat sakot näin Jumalankin edessä ja uskovat, mä haluan rohkaista sua. Meidän täytyy päästä sellaiseen todella yksinkertaiseen julistukseen. Ja sekin avautuu sillä, kun sä menet tonne ulos ihmisten luokse. Ja sä alat tuommoisen kaatopaikan arskan tai sitten jonkun nuoren kundin kanssa tai likan kanssa juttelemaan, niin se kaanaan kieli, se alkaa sieltä hiljalleen sopivassa määrin haihtumaan ja sä opit taas puhumaan ihmisille niin, että ne ymmärtää, mistä on kysymys. Me tosi paljon ajatellaan ja rukoillaan, että ihmisiä tulisi nyt meidän sunnuntain kokouksiin, mutta mä haluan kysyä, jos sinne nyt joskus joku tulee, niin onko meillä sellaista sanan julistusta siellä? Ja nyt täytyy muistaa, Jumalan henki tekee tämän työn, mutta hän käyttää meidän puheita ja usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanojen kautta. Niin onko siellä sellaista puhetta, että ihmiset tulee etsivälle ja armoa tarvitsevalle paikalle? Sekin on hyvä kysymys. Ja me tarvitaan uskovien opetuskokouksia. Siellä on hyvä puhua keskinäisestä yhteydestä, rakkaudesta ja muusta. Ei niitä voida laittaa pois. Mutta meidän täytyy mennä taas kaduille ja oppii puhua tällaista rouheeta, seikkaperästä, ihmisen armoa tarvitsevalle paikalle laittavaa julistusta. Jos me uskovat ei tehdä sitä, niin kuka sen tekee? Nyt vähän tällainen ehkä kehottavampia ja, ja tällainen vaativampi puhe ja haluan sen ihan vain siksi tehdä, koska mä tiedän, että monella on talenttia ja lahjaa tehdä tätä. Ja nyt tarvitaan semmoinen hyvä herätys. Meillä on kauniit kelit ulkona, kesä on alkanut, ihmiset on tuolla toreilla, puistoissa, istuu valmiina kuuntelemaan ja juttelemaan. I, tulet yllättymään, kun menet keskustelemaan, miten siellä onkin jo odotettu, että sä tulet sinne. Aamen.